Kameraa tuo mustalle. Siellä on toinen kamera. Tää ei ole maalikamera ollenkaan. Tää on tää viihdekamera tää. Saa näkyä, kun Omniumissa niin, että naisten kisa on kiinnostavampi tässä linja-ajossa.
Hänen Veera. Veera ja Iko on ne kahden ajan ja erotu täältä kuka on. Lepistö, Elisa, Turunen on kolmantena siinä. Ja tästä otettiin kaksi pohjois, kun näytti ylös. Näyttää siltä, että Lotta oli pistellyt ja Pensaari irtautuu. Riikka Pynnönen kolmantena tällä hetkellä, Elisa Turunen ja Mirella. Harju seuraavaksi kaksi sitten. Näyttää siltä, että porukkaa tulee pois radalta. Kilpailu koko yhdeksi ryhmäksi. Ja sieltä tuli Veera Väkevä pois. Yhdeksän kierrosta jäljellä vielä. Yeah.
Nyt jos kärkiä ja pääjoukon kiinni, niin siinä ei tapahdu mitään muuta kuin, että he ovat kierroksen edellä. Koska pääjoukko on isompi ryhmä, mitä ei voi pudottaa pois kilpailusta. Niin tuonne miinus yksi merkintällä. Nyt kolmas sija ratkaistaan pääjoukossa. Voi olla, että ei edes kiinni ajeta, koska pääjoukko on lähtenyt ajamaan vähän reippaamaan vauhtia. Naisten linjoissa hyvä aika.